Tänään Luonnollista kemiaa -podcast astuu sisään Turun Ruissalon kasvitieteellisen puutarhan ovista. Eli tarkoitus on mennä vähän katsomaan, minkälaisia kasveja ja niiden kemiaa täällä on nähtävissä. Sanotaan, että kasvihuoneet on näyteikkuna kasvimaailman monimuotoisuuteen. Ja nyt mä ajattelen, että me mennään katsomaan että sitä kemiallista monimuotoisuutta, mitä sieltä löytyy. Elikkä luonnon yhdistekemian professori Juha-Pekka Salminen, ole hyvä ja avaa ovi ensimmäiseen kasvihuoneeseen, joka vie meidät vanhan maailman tropiikin kasvien pariin. Nonni, sinne mennään hei. Peremmälle. Kiitos. Täällä sataa vettä. Tää on tropiikki. Täällä onkin mukavan lämmintä ja kosteita. Joo. Täällä on nyt sit, ei kannattaisi kauheasti lähteä heti hosumaan. Näksää niin paljon lajeja, nopeasti kun kävelee, niin jää puolet näkemättä, mutta katsotaan täältä, kun lähdetään kiertää tän vasemman suuntaan, niin mitäs täältä tulisi sellaisia selkeästi hienoja lajeja vastaa. Tässä on tämmöinen vähän niin kuin ikkuna laudalla, saimpaulioita ja muita, mutta tässä näin, onko tutun näköinen? Tämän näköinen kasvi, ei välttämättä ihmisille kotona ole, mutta punatalvio. Tuommoiset kauniit vaaleanpunaiset kukat ja Joo, ja tosi semmoinen, kun täällä on kuitenkin jotain merkityskin monesti näillä kasveilla, niin tämä on ihan niin kuin tunnetu, se tuottaa lääkinnällisiä aineita, leukemia hoitoon käytettäviä alkaloideja muun muassa. Tuosta löytyy, vaikka onkin vähän pieniä. Ei se nyt mitättömän näköinen, aika kaunissa se on. Pienehkö kuitenkin. Hyödynnetäänkö niitä lääkkeenä ihan suoraan kasveista vai onko se vaan vastaava yhdiste, jota tehdään niin kuin synteettisesti lääkeainetarkoituksiin? No se vähän riippuu, mistä yhdisteestä milloinkin puhutaan. Aika monethan on sellaisia, että kasvissa saadaan tavallaan se aihio tavallaan johonkin lääkeaineeseen. Se saattaa se aihio olla niin kuin liian monimutkainen tai hankala synteettisesti tehdä. Ja sitten siihen aihioon, mikä kasveissa saadaan, niin kemisti lisää sitten niitä erilaisia funktionaalisia ryhmiä, että saada se lopullinen lääkeaine. Tai sitten jos on vähän niin kuin yksinkertaisempi lääkeaine, niin kemisti voi tehdä sen kokonaan itsekin. Kaikki riippuu siitä, että kumpi milloinkin on niin kuin halvempi tehdä. Et välillä se on halvempi antaa kasvien tehdä se osa sit molekyylistä ja kemisti viimeistelee sit se vaikuttava aine. Tai sitten kasvi voi sen kokonaankin tehdä. Toki et kaikki ihan kemisti ei pystykään tekemään kaikkia kasvien yhdisteitä. Niin pikkasen riippuu mistä milloinkin on kysymys. Joo. Eli punatalvio oli tämä ensimmäinen vanhan maailman tropiikin kasvi, jota tässä ihasteltiin. Kyllä, näitähän nyt ei tässäkään. Tässäkin on 30 lajia varmaan, ei voi kaikkia käydä läpi, mutta tollanen tuosta tuli tuosta ikkunalaudalta nyt vastaan. Sitten kun mennään tänne, ei voinut sanoa ehkä mun suosikkipaikkaan tässä kasvihuoneessa, niin tänne kävellään tämän sisälle, niin sisällä tavallaan tämän sademetsää, niin näetkö sä tuossa manteliketapani, aika tuommoinen erikoinen nimi kasvilajille. Ja tätäkin tässä katselen, näkyy pelkkä runko, mutta pitää vähän ylöspäin nostaa katsetta, niin aika komeat näetkö isot lehdet. Voisi vähän hevoskastaniaa niin kuin verrata, mutta pistää 100 kertaa isommaksi vaan lehdet, niin se on siinä tuo ylhäällä. Tässä on siis tämmöinen valtavan iso puumainen kasvi, jota nyt tässä katsotaan, eli nousee täältä sademetsän syvyyksistä ihan tuonne kasvihuoneen kattoon asti. Kyllä. Manteliketapani, joo, erikoinen nimi. No se on, nämä suomennokset välillä tämmöisiä, että se on ketapang tavallaan sitten alkuperäinen nimi ja tekee niin kuin manteleita, niin sieltä se sitten on tullut toi nimi, mutta tämä on sillä lailla mielenkiintoinen, että tämä tekee samanlaisia tanniineja, mitä sitten löytyy niin kuin granaattiomenoista. Ja granaattiomenat on varmaan niin kuin tanniinimaailman tämmöinen käytetyin tuote, mitä suomalaiset käyttää. Missä niin paljon tanniineja löytyy, niin voi sanoa, että tämän lajin tanniinit on granaattiomenamaisia tanniineja, mitä tässä sitten löytyy tuolta lehdistä valtavan paljon. Vaikka ei tätä lajia tietenkään Suomesta löydy, mutta siis näitä tanniineja löytyy kaupasta. Tanniineja kaupasta. Tanniineja kaupasta. Terveysvaikutteisia tanniineja kaupasta. Mennään vähän syvemmältä näin sademetsää. Pisarat tippuu päähän samalla kuin kävellä. Kävellään, niin täältä näin toinen tämmöinen puumainen temppeliviikuna tässä Ficus religiosa, niin sama juttu, että kun malttaisi katsoa tuon ylös, näetkö sä noita lehtiä, aika tämmöiset tyypilliset
tyypilliset temppeliviikunaa tuolle lehti ja muoto, että kannattaa noitakin aina välillä kuikuilla tuon yläilmoihin. Ja tosilla jännä tämä temppeliviikuna, että kun käytiin läpi kevään kemiaa justiinsa hiljattain ja siinä puhuttiin aika paljon teemaa, oli niin tämä kahvi, eikö ollutkin, ja kahvihappojohdannaiset, niin tässä on sulle niin täydellinen, sit jos tykkäsit siitä, että ottaa näihin kahvilinkityksiin, niin temppeliviikuna on todella loistavaa, että siitä löytyy niitä samoja kahvihappojohdannaisia, mutta 6 erilaista. Tästä näin. On semmoisia 3 kimppoja, 3 vähän yksinkertaisempaa ja 3 monimuotoisempaa, monimutkaisempaa. Tästä näin, mutta että käytännössä ihan samoin yhdisteet kuitenkin, mitä löytyy niin kaffeesta, mitä me juodaan. Tässä näin. Se on jännä se, mitä viimeksi just puhuttiin, että tavallaan niin kuin ulkoisesti ihan erilaisissa kasveissa se kemia voi olla samanlaista. Ja toisinpäinkin, niin kuin silloin todettiin, mutta että tämmöisiä jännittäviä yhdistäviä tekijöitä löytyy sit kuitenkin. Tässä tosiaan sanoit jo muutaman kerran, että katso ylöspäin, niin täällä tosiaan tämä on tosi monikerroksellinen, että on niin kuin täällä ihan niin kuin ruohonjuuritasolla tapahtuu kaikkea mielenkiintoista. Sitten täällä on tosiaan näitä tuonne korkeuksiin kohaavia kasveja, jotka tekee tämmöisen aidon sademetsätunnelman. No tämä on niin kuin ihan normaali sademetsä, että täällä on joka tasolla löytyy ja näitä isompia puita pitää tuon ylös totta kai valokohti yrittää sitten koottaa tuon lehvästönsä, mutta kannattaa tosiaan vähän kuikuilla, vaikka tässä kastuu tietenkin samalla, kun katselee tuon sateeseen päin. Mutta temppeliviikuna nimenäkin sillä jännä, että aikoinaan kasvanut tuolla Aasian seudulla, kasvaa varmaan edelleenkin, mutta niin kuin temppelien ympärillä paljon sitä kasvatettu ja kasvaa. Ja siitä tavallaan se nimi sit johtaa juurensa. Eli sen suomalainen nimi on sitten taas ihan looginen? Sillain joo, kyllä. Kyllä, nyt osa on sillain, vähän niin kuin tämäkin tässä näin, mangopuu, mangifera indica, niin aika looginen, eikö se olekin mangopuu, että tuottaa ihan samoja hedelmiä, mitä kaupastakin haet hedelmätiskelti, mangoi tämäkin, ja sillain niin kuin kemialtaa aika niin kuin tosi monipuolinen, näkö se kemiallinen monimuotoisuus 4/5, mutta niin kuin tämänkin lajivideolla käytiin läpi sitä, että kun mangoa tuotetaan teollisesti, niin tästä jää aika paljon sitten jälkeen tämmöistä niin kuin teollisuuden sivuvirtaa, sit, millä tavalla olisi hyvä löytää niin kuin käyttötarkoituksia. Ja tässä on todella paljon niin kuin erilaisia potentiaalisia yhdisteitä, sitten, mitä sinne sivuvirtoihin siirtyy. Ja on niin kuin pienempää fenolista yhdisteitä, sitten on vähän isompaa ja eri tavalla niin kuin koristeltuja fenolisia yhdisteitä, että on niin kuin linkitetty erilaisia funktionaalisia ryhmiä, joiden perusteella voisi ajatella, että on niin kuin aika paljon niin kuin toiminnallisia yhdisteitä jopa sitten siinä jätevirrassa, joille vaan pitäisi löytää niin kuin käyttötarkoituksia ennemmin kuin poltetaan se jätteeksi vaan sitten, tai poltetaan se energiaksi jäte, niin oikeasti tässä mangopuussa nimenomaan niin tämmöisiä antimikrobisia aineita todennäköisesti löytyisi, mikä nykypäivänä on niin kuin trendikästi ja totta kai tavoiteltavaakin, että kaikki jätevirrat saataisiin käyttöön. Ja rahallinen arvo sitten tietenkin sitä kautta niistä irti, niin totta kai sitten tavallaan niin mangon tuotannossakin sitten taas hintalappu laskee sitä kautta, niin sillai. Kuulostaa siltä, että niin mango on ehkä aika monille niin kuin tuttu, niin sitten tavallaan, että tämän kasvin ympärillä on tehty tutkimustakin paljon enemmän, että tunnetaan just sivuvirtoja ja tiedetään sitä hyödyntämistä. Sitten taas joku tuommoinen harvinaisempi kasvi, mistä ei ehkä kukaan ole koskaan kuullutkaan, niin sen kemian tutkiminen on sitten aika paljon ehkä sitä, mitä te olette tehnyt ihan niin kuin tämmöisinä pioneereina, kun sitten taas tämmöisistä tutkituimmista lajeista, tutumista lajeista sitä tietoa löytyy enemmän. Kyllä. Vähän niin kuin toi temppeliviikunakin, että kaikki yhdisteet niin kuin löydy kirjallisuudesta ja osa näistä lajeista on tosiaan semmoiset, että kukaan ei ole aikaisemmin tutkinut. Ja sillai täytyy käyttää sit omia analyytikotaitoja tietty. Mennään tästä näin sitten tänne vielä vasemman kautta. Koukataan tänne. Täällä on mun mielestä 2 tällaista niin hyvää esimerkkiä silloin, kun puhuttiin noista suomalaisista nimeistä. Näetkö, toinen on nyppykahvikki ja toinen on vaan niin kahvikki, että se kuuluu kahvikkeihin. Mutta ei ole niin suomenkielistä virallista nimeä annettu. Molemmat on psykotriasukuisia. Toinen oli näistä aikaisemmin toi oksennusjuuri. Aha. Ja mun mielestä siitä nimestä sai hyvin se kuva, että mitä mahtaisi tapahtua, kun tämmöistä laji pikkasen menisi syömään. Täällä nyt ei saa koskea eikä syödäkään tietenkään, mutta oksennusjuuri. Niin siitä löytyy alkaloideja, mitkä on näitä niin aikaisemmin jo puhuttu, niin tämmöisiä voimakkaat luonnon niin myrkyllisiä aineita, mistä voidaan lääkeaineet tehdä. Niin, mun mielestä kahvikki ei kuvaa ihan yhtä hyvin sitä
potentiaalista myrkyllisyyttä kuin se oksennusjuuri. Ei, mun mielestä kahvikki kuulostaa niin kuin herkulliselta, tekisi mieli maistaa. Joo. Et minkähän takia se nimi on muutettu? Joo, se on just näitä, kun nämä välillä muuttaa niin kuin ihan oikeastikin, ne muuttaa niin kuin suvusta toiseen, kun on vahingossa pantu väärään kasvisukuun ja sitä kautta sitten voi olla, että koetaan sitten tarvetta. Aika harvoin niin kuin niiden niin kuin tavallaan nimi muuttuu muuta kuin latinankielinen nimi, jos ne muuttaa suvusta toiseen. Tämän tarinaa en tiedä, että miksi nimet on muuttunut, mutta tosiaan ne elää niin kuin omaa elämäänsä koko ajan, kun tietoisuuskasvienkin sitten tuosta evoluutiosta ja tuota sukulaisuussuhteesta niin kuin täsmentyy niin tollain. Mutta joo, niin kuin näet, lääkinnälliset yhdisteet 2/5. Tällä hetkellä täällä on maksimi 3/5, että mä en ole tehnyt vielä noihin kylttää, missä on niin kuin noita, niin kuin toi äsken oli jo punatalvio, niin punatalvio varmasti saisi 4 tai 5 tähteä, koska siinä on niin kuin tunnettuja lääkeaineita, joita oikeasti käytetään niin kuin leukemiahoitoon. Niin totta kai sellainen laji saa paremmat pisteet kuin tämmöiset, missä on niin kuin potentiaalisia lääkeaineita, mitkä ei välttämättä vielä ole lyönyt läpi lääkeaineena, niin ei niille voi antaa niin paljon pojoi kuin tuommoiselle, mikä on todistetusti jo käytössä. Ja sitä kautta iso bisnes tietty myöskin. Tuleeko ne lääkeainepisteet sitten just niille, jotka ei ole vielä lääkeainekäytössä, nimenomaan vaikka semmoisten rakenteellisten yhtäläisyyksien perusteella, tai mikä saa sut antamaan heille pisteitä potentiaalisina lääkeaineiden tuottajina? Joo, no se on kaksi pääyhdisteryhmää, niin kuin mikä isoita pistää silmää. Että jos löytyy alkaloideja on kuitenkin niin kuin tunnetuin tavallaan potentiaalisen lääkeainepisteryhmä, niin alkaloideista aina tulee niin kuin hyvin pisteet. Toinen on terpeeniä luokkaa kuuluvat triterpenoidit, mitkä myöskin on hyvin tyypillisiä potentiaalisia lääkeaineita, niin niiden avulla tavallaan pisteet nousee kohtuullisen hyvin. Plus sitten nämä, mitä me on itse tutkittu tavallaan fenolisten yhdisteiden joukosta, kuitenkin löytyy sellaisia aineita, jotka tavallaan niin kuin nytkin jo tiedetään, että toimii sairaalabakteeria vastaan tai voi toimia niin kuin eläimin loislääkkeenä tai tällä lailla, niin sitten saadaan niin kuin tiettyjen fenolisten yhdisteiden kauttakin pisteitä kasvatettua. Joo. Mutta se oli kahvikit siinä ja jos mennään täältä tropiikissa, ettei vallan kastuta, niin katsotaan, tuossa on kulmas vielä toi, kun näitä on nyt joka lähtöön tosiaan. Tätä ei kyllä kukaan huomaa, jos ei ole kauhean nöyrällä päällä. Kato ne tuossa noin kääpiököynnösviikuna tässä ovenjuuressa, kun mennään tuon Välimeren huoneeseen kohta, niin viikkus pumila, että kun noita viikunoita tuossa oli pari kappaleet tuossa, niin eihän tuossa niin kuin, siinä se kiipee pitkin seinää. Hän on siellä ihan piilossa. Hän on todella, joo, vähän tollanen ehkä tietenkin, no en tiedä. Ei nyt viitti sanoa säälittävä, mutta on se vähän tuommoinen pieni ja vähän ehkä siinä sitten yrittää parhaansa, mutta huomaakseen kemiallinen monimuotoisuus kuitenkin 3/5 ja lääkinnälliset yhdisteet kuitenkin 2/5. Eli ei se mitättömyys tavallaan tuossa niin kuin he sillä lailla välttämättä tule esiin. Ei, hän on niin kuin pieni ja huomaamaton, mutta sitten sisäisesti kaunis ja kemialtaan rikas. Kyllä, mutta on vielä parempiakin rimpuloita tuolla. Parempia rimpuloita, niin kemiallisesti parempia, sisäisesti vieläkin kauniimpia. Mennään niitäkin katsomaan. Sitä odotellessa. Onko näistä, tässä oli nyt paljon näitä eri viikunalajeja, niin voiko sanoa, että joku yhdistää kemiallisesti viikunoita vai onko se? Voi sanoa sillä lailla, että niitä yhdistää niin kuin ehkä kemiallinen monipuolisuus, kun me on nyt tutkittu, mitä me on tutkittu, yli 20 viikunaa, lähinnä tuolta Papua Uudesta Kineasta, sieltä tropiikin alueelta, sitten täältä tietenkin, on aika moneen lähtöön löytyy, niin tuossakin on käytännössä melkein niin tanniiniköyhää, ja toisissa on sitten taas niin todella tanniinirikkaita, ja joissain on paljon alkaloideja, joissain ei ole ollenkaan alkaloideja, että se on niin aika tuommoinen, tosi monipuolinen. Et ei ole mistään yhdestä puusta veistetty tosiaankaan. Et ulkonäkökin on kovin erilainen, mutta myöskin kemialtaan kovasti semmoinen heterogeeninen. Mutta toki me on vaan parikymmentä lajia tutkittu. Näitä taisi muistaakseni olla muistanko nyt ihan väärin, mutta useampi sata, jopa 700 näitä viikoksia kuitenkin lajimäärällisesti. Että en pysty tietenkään niin kuin kokonaisuutta vielä kommentoimaan. Mutta se jää nähtäväksi. Kyllä. Tässä hidas kevät houkuttelee jäämään tähän lämpimään ja kosteaan parhaan tropiikkiin, mutta ehkä me edetään tuonne seuraavaan kasvihuoneeseen, joka on sitten Välimeren ilmaston kasvihuone ja siihen ilmastoon sopeutuneet lajit on tässä seuraavassa huoneessa. Kyllä. Ja mitäs me täältä löydämme?
täällä oli paljon vilposempi, mukavampi. No en tiedä, onko tämä niin mukavampi, mutta ensimmäinen juttu, tiedätkö, mummo ikkunalauta tässä näin. Täällä on pelarkoonei. Pelarkoonei kaikille tietenkin löytyy kotoakin erilaisia. Tässä on niin useampi. Tämä on varmaan tämä ensimmäinen, mikä tässä tulee silmään. Pelarkoonei, niin jännä juttu mun mielestä, on se, että ensinnäkin, että niin kuin tästäkin nyt näkyy, niin lajikirjo on totta kai tässäkin aika iso, mutta että nämä kaikki lajit niin voidaan niin kuin luokitella kolmeen eri ryhmää niiden kemian perusteella. Ja noissa Pelarkoonin videoissa mä oon niin vähän niin kuin kertonutkin ja avannut sitä, mutta siellä puhuttiin tämmöisistä vaahteramaisista pelarkooneista, tarkoittaa sitä, että sieltä löytyy samoja tanniineja kuin metsävaahterasta. Sitten puhuttiin kurjenpolvimaisista pelarkooneista, mistä löytyy samoja tanniineja mitä kurjenpolvistakin. Ja sitten kolmas ryhmä oli herukkamaiset pelarkoonit, että löytyy samoja tanniineja mitä herukoista, eli vaikka joku musta herukka tai taikina marja esimerkiksi, niin sitä kautta voidaan niin kuin näitä niin kuin luokitella. Tuolta ainakin pistää silmään toi kortti, mikä näyttää, että valtavasti tanniineja löytyy pelarkonioista. Joo, siinä on toi moorbakka, joka taisi olla, ellen väärin muista, niin nimenomaan vaahteramaineet, samoin yhdisteet, mitä metsävaahteras. Ja toinen, mikä pelarkonioissa on tosi tänne etinyt, koskee tietenkään, mutta kotona voi koittaa, niin varsinkin tuo lääkepelarkooni, mun niin ehdoton suosikki pelarkooni, mun radens, niin tanninithan ei sillä lailla tuoksu, mutta tämä lehti tosiaan, niin jos sitä nyt vähän kotona uskaltaisi koskettaa, niin erittäin miellyttävä tuoksuneen. Ja näähän on sitten tietenkin näitä tuoksuvia aineita, eli helposti haihtuvia terpeeneitä, monoterpeeneitä, yleensä kaikki sitten nämä, mitkä tässä tuoksuu. Ja sitten taas joku toinen tässä balsamipelarkooni muistaakseni esimerkiksi, niin viitti edes pidellä, eikä sitä saisikaan pidellä, mutta siinä on niinku sitten taas sellainen niinku todella vahva tuoksu. Jokuhan sanoo, että pelarkoonit on ärsyttäviä, ne tuoksuu jopa liikaa. Niin toi on ehkä vähän semmoinen. Mutta itse jotenkin tunnistan vaan niinku sen pelarkoonin kukan tuoksun, että nämä niinku lehdet tuoksuu niinku tosi monipuolisesti erilaiselta. Just nimenomaan vaikka tämä lääkepelarkooni tässä, niin tosi niinku miellyttävä tuoksu noissa lehdissä. Se on niin tosi miellyttävä. Ja niin näistähän tehdään näistä terpeineistä, niin nämä parfyymit. Niin erilaiset parfyymisekoitukset, niin nehän on erilaisten niin terpeenien sekoituksia. Ja kasveissa on niitä satoja erilaisia ja sitten niistä tehdään koktaileja ja saadaan kalliiseen pulloon kaunista liuosta. Ja sitten me ruikitaan sitä tuolla sitten hajuaineena itseemme. Mutta ne tulee kaikki niin alun perin, nämä niin kasvien tekeminen, nämä monoterpeenit sitten. Ja ihminen on toki jalostanut sit sitäkin teollisuutta, kemistit eteenpäin. Joo. Mutta siinä on pelarkoonei. Sitten niitä jatkuu toki tuo muuallakin löytyy, mutta mitäs tässä tulee vastaan, niin toinen tämmöinen tosi arkinen, jos toikin oli tuttu tuo pelarkooni, mutta peru rosepippuri. Jos rosepippuri käyttää niin ruualaitos, niin sä näkki tuossa sanoiksi näkki. Joo, siellä ihan näkyy kasvaa pippureita. Et selkeästi vähän niin vaisumpi kemiallisesti, mitä sitten taas toi ryytipippuri. Piper nigrum, se on sitten taas tämä normaali pippuri, mistä tehdään niin musta, viher ja valkopippuri. Ja sen takia tämä ei ole aivan niin hyvä mausteena kuin ensinnäkin näiden vaikuttavia aineita, jotka on sitten osittain noita samoja terpeenejä, mitä äsken tuoksuteltiin tuossa pelarkooneista, niin myöskin terpeeneihin kuuluvia yhdisteitä sitten nämä aromaattiset aineet tässä pippurissa, mutta tästä ei löydy alkaloidia lainkaan, mutta siitä ryytipippurista löytyy sit alkaloideja, ja ne sit taas saa se mauvia niinkö voimakkaammaksi myöskin sitä kautta, plus sit se, että näitä terpeenä ei ole enemmän, mutta tästä täytyy taas kysyä se, että kun sä puhut tämän pippurin kemiasta, niin puhutko sä nyt lehtien vai niiden pippureiden vai koko kasvin kemiasta? No joo, taas kerran hyvä kysymys, että tässä on niinku erilainen kemia sitten, että lehdissä on pikkasen erilainen, mitä nois pippureissa, että pippureista löytyy sitten vielä kaupan päällä semmoista, mitä niinku lehdistä ei löydy, sellaisia pieniä tanniinien kaltaisia yhdisteitä. Siellä on semmoisia, mä oon videoilla kuvannut sormille, että semmoisia joustavia kalloille ryhmiä löytyy noissa, jotka niinku teoriassa voi sitten vähän vaikuttaa siihen makuun, tuntuu semmoiselta vähän niinku tanniiniselta sitten sitä kautta. Ja niitä ei löydy sitten taas noista lehdistä. Tässä on niinku sillai eroava sitten noiden eri solukkojen kemia. Kemia tässä kohtaa sitten, joo.
Mitä sitä sä sitten tuon vieressä näksää? Onko toi kiva näköinen? No, se on aika komeen näköinen. Seistään nyt tästä tämmöisen lavan vieressä tässä Välimeren huoneessa. Että on jotain hämmentävää oranssikukkaista, mitä tässä nyt katsellaan. Oh, mikäs se on? No, eikö se ole ihan niin kuin linnun näköinen? No totta, onhan se. Se on linnun näköinen helokolibrikukka ja ihan hyvin näyttää olevan niin kuin runsaas kukas tässä kohtaa. Et ihan talvel ei löydy. Löydy kukkivana, mutta sitten tuossa kevättalvella niin alkaa tekemään todella näyttäviä kukkia yhden kerrallaan ja nyt on jo toista kymmentä tässä. Eli tämän lajin niin kuin mielenkiintoisin pointti niin kuin oikeasti muutenkin kemiallisesti on niin kuin näiden kukkien kemia. Tekee erilaisia väriaineita. Väriaineita, karotenoideja ja sitten noita antosyaaniväriaineita noihin kukkiin. Ja semmoisen noston otin tuossa tämän lajin lajivideossa, että myöskin näitä väriaineita on tutkittu myöskin noiden väriaineherkistettyjen aurinkokennojen niin kuin kehittämisessä. Aha. Puhuttiin niin sanotusta Kretselin kennoista, mistä Kretsel on tutkija saanut myöskin niin kuin Millennium palkinnon aikoinaan. Luonnon väriaineet voi myöskin niin kuin käyttää tällä teknologista kehitysaskelta tavallaan eteenpäin viemiseen, mikä on mun mielestä niin kuin tosi hieno. Niin kuin löytyy niin kuin tosi iso kirjo luonnonyhdisteistä niin kuin semmoista niin kuin hyödynnettävyyttä. Ja käyttääkö kasviväriaineita houkutellakseen jotakin luokseen tai pelotellakseen jotakuta pois? Niin, toi varmaan suurin osa on sellaista niin kuin houkuttelun varten, niin kuin nyt kukista löytyy paljon väriaineita, niin tietenkin niin kuin pölyttäjiä ja siementelevittäjiä, niitä ne niin kuin väreillä pystyy houkuttelemaan, että se on se varmaan se päätarkoitus. Sitten totta kai sit karotenoidit myös, mitkä niin kuin tekee osa niin kuin syksystäkin, kun ruskasta puhutaan, niin karotenoidithan on koko ajan siellä taustalla, myöskin näissä vihreissä kasvinosissa. Ja ne toimii myöskin niin kuin fotosynteesissä tuon lehtivihreän apupigmenttinä. Et sillai se, ne on myöskin niin kuin ehkä vielä tollain rakenteellisesti, jos ajatellaan niin kuin toiminnallisesti vielä tärkeämpiä ehkä kaikilla kasveilla noi karotenoidit väriaineina, mitä noi antosyaanit. Jaha. Nyt ei pysty menemään ohi, on ihan pakko jäädä tähän vähän aikaa jumiin. Siksi, että tässä on tämmöinen lava, vai siksi, että tässä on joku kiinnostava kasvi? No ei tämä lava nyt mua hirveästi kiinnosta, mutta näksää tässä näin tämmöinen. Aika pehmeät lehdet. Mä just sanoin, että se näyttää aika piikikkäältä, mutta... No joo, noi lehdet on tosi, tosi kovia. Kyseessä on rautatammi, Verkkus ileksia. Ja täällä on kaksi eri tammea niin täällä sisäpuutarhalla. Ja sehän on Ruissalo niin saaren erikoisuus oikeasti Suomen mittakaavassa. Että tämä on niin kuin yksi parhaita tammimetsiä, totta kai metsätammi, taas sitten Verkkus robur on niin kuin erilainen, mutta siinä on rautatammi. Tässä näin kasvaa kohtuun pieni, mutta ei tammeja voi koskaan ohittaa, kun sen näkee. Tosi, tosi klassinen niin kuin, myöskin niin kuin kemialtaa, koska tammissahan totta kai, niin kuin tiedät, niin käytetty paljon niin kuin tammitynnyriä tekemisiä ja sitä kautta sitten erilaisten tämmöisten niin kuin alkoholijuomien vanhentamisia, tammitynnyreisiä. Sieltä sitten siirtyy niin kuin näitä samoja yhdisteitä, mitä löytyy täältä rautatammeen ja tuolla korkkitammi tuolla toisessa huoneessa tai sitäkin, niin sieltä siirtyy sitten näitä, puhutaan aika paljon ellagitanniineista, niin yksi tämmöinen ellagitanniinien ryhmä, josta mä oonkin puhunut, että se on niin kuin tammimaisia tannineita, koska niitä löytyy tammista. Ja ihmiset saa sitten niin kuin viinistä ja viskistä ja konjakista. Mitä nyt on tammitynnyreissä ikäännytetty? Joo. Ja se, miksi sä viittasit, että ne on mulle tuttuja, on siksi, että mäkin silloin aikanaan vähän tutkin myös tammea, en siksi, että mä olisin erityisen kiinnostunut näistä erilaisista alkoholijuomista. Joo, se ei mulla tullut siinä kohtaa mieleen ollenkaan, mutta toi mä ajattelin vaan, että tosiaankin muistin, että sulla oli metsätammeja semmoinen. Sä kuitenkin sitäkin tosiaan tutkit silloin, kyllä. Kyllä. Onko rautatammen rautaosalle joku selitys? Toikin on hyvä kysymys. Siis mä itse asiassa niin mä en osaa sulla sanoa sitä absoluuttista vastausta muuta kuin, että todennäköisesti puu on niin todella kovaa rautatammessa niin tammessa ylipäänsä. Ja plus sitten tässä on myöskin nämä lehdet. Nämä on poikkeuksellisen kovia ja vahapintaisia. Jos joku näitä lähtee syömään, niin aika kova nälkä tarvii olla. Et paitsi, että on yhdisteetkin hyviä puolustukseen, mutta kyllä tämä lehti myöskin niin aikamoista näkkileipää. Joku tuommoista vetää suuhunsa, niin paremman puutteessa varmaan jossain aavikolla voisi käydä, mutta ehkä täällä ei kumminkaan. Eli tuosta kovuudesta lähtisi niinku sitä nimeä johtamaan.
absoluuttista totuutta en nyt tässä kohtaa kyllä tiedä. Hyvä selitys, hyvä joo. Selitys. Joo. Sitten toinen, hei, mä luulen, että sä varmaan tiedät, muistatko sä tosi toki noinko harvinaisia varmaan on, mutta no, tämmöisellä kemistillä, kun ei mitään ymmärrä, niin kasveista, niin mitä nämä oli, orapaatsama ja korpipaatsama. Eikö nämä ole tämmöisiä suomalaisia paatsamalajeja, mitä silloin aikoinaan, kun itse ainakin metsästi, niin oli niin tosi vaikea löytää, niin kuitenkaan niin yleisiä ollut. Niin. Tässä on Välimeren paatsama, sit, ja huomaatko taas on lääkinnälliset yhdisteet on 2-5, niin tästä löytyy myöskin alkaloideja tästä lajista, mitä mun mielestä sit taas näistä suomalaisista paatsamista ei löydy. Joo. Et erilainen paatsama. Mutta se onkin Välimeren alueella kasvava Välimeren paatsama, koska olemme Välimeren huoneessa. Niin, se kuulostaa aika loogiselta. Kyllä. Muutama Välimerellä tosi tyypillinen vielä, kun mennään tänne näin. Tässä on myrttejä pari kappaletta. Katsotaan nyt, tuossa on morsiusmyrtti, lukee tuossa noin. Myrtus communis subspecies tarentina. Siinä on morsiusmyrtti. Missä se toinen on? Tuolla. Vähän peremmältä. Välimeremyrtti, myrtys communis. Niin toi morsiusmyrtti on tämän Välimeremyrtin alalaji. Ja huomaatko lehdessä on selkeästi? Meinasin juuri sanoa, että heissä on jotain samaa. Heissä on jotain samaa. Ihan samannäköinen niin ulkonäkö, mutta toisessa vaan paljon pienemmät lehdet. Tässä morsiusmyrtissä. Ja molempia käytetty niin Välimeren alueella tämmöisen aika voimakkaan aromaattisen yrttikasvina. Ja taas kerran, jos näihin saisi pidellä, niin sä huomaisit sen tavalla, että miksi. Et täällä on myöskin näitä helposti haihtuvia terpeeniä, että kun noita pitelistä sanoi, niin tosi voimakkaat tuoksut lähtee. Ja nehän jakaa ihmisiä tietenkin aika paljon, että kuiva tykkää semmoisista mausteista, kun on niin kuin tosi ärtsyn makuisia. Mutta jotkut mausteethan on niin kuin on tavallaan varmaan Välimeren alueella semmoisia niin tosi ominaisia sitten taas niihin ruokiin, niin saa varmaan ollakin vähän enemmän tämmöisiä aromaattisia sitten, mutta nämä on myöskin niin kuin sitten niin kuin varsinkin toi, täytyy vähän luntat noista kylteistä tuo samalla, Välimeren myrtti on aivan selkeästi parempi, että siinä on niin kuin, nämä ihan samoja yhdisteitä molemmissa muuten, mutta toi Välimeren myrtti niin kuin ihan selkeästi yhdiste rikkaampi, eli pitoisuudet on paljon korkeammalla sitten hänessä. Siinä on isommat lehdet, niin siitä mitään voi päätellä. Mutta näin se vaan on. Että tämä morsiusmyrtti on varmaan sitten tällainen pikkasen niin kuin myöskin mausteena järkkä maltillisempi, jos näin sitä ajateltaisiin. Joo, antioksidantitkin toinen vitonen. Että kyllä sieltä eroja löytyy, vaikka periaatteessa sama kemia molemmissa. Niin, ulkoinen olemus aika samankaltainen ja samanlaisia yhdisteitä, mutta sitten kuitenkin erilaisia. Niin, on vaan niinku enemmän. Toisessa on vaan niinku enemmän, toisessa on vaan niinku vähemmän. Että sillain ne erot sieltä sit tulee esiin. Joo, täällä on vaikka kuinka paljon kaikkea muutakin, mutta mennäänkö vielä tuonne noin omalla tavallaan niinku toinen mun suosikkipaikka tältä puolelta puutarha on tämä viimeinen täällä vasemmalla, eli talvipuutarha. Eli nyt edetään Välimeren ilmastosta tänne talvipuutarhaan ja sen kasvien pariin. Mä ymmärsin, että täällä on juurikin sellaisia lajeja, jotka tarvitsee sen viileän olosuhteen, jottei vaikka pudottaisi silmujaan. Täällä on sellaisia, kun pärjää jääkaappiolosuhteissa ja suorastaan tarvitsee ne pärjätäkseen. Eli se varmaan tuottaa jotain tietynlaista kemiaa näihin kasveihin. Joo, mistä aloitetaan talvipuutarhan kasvien ihastelu? No, varmaan niin täytyy nostaa tässä nyt heti ensimmäiseksi on tämä fuksia paniculaata. Kuuluu verenpisaroihin, eli fuksia. Siitä pystyy päättelemään, se on verenpisara. Mutta tälle ei nyt ole sitten suomenkielistä nimeä vielä keksitty. Niin nämä verenpisarat on ehkä tämän huoneen. Tässä on muutamia tämmöisiä nostoja, mitä me otetaan. Mutta verenpisarat on niin ihan kuninkaita tavallaan tässä huoneessa niin kemialta. Okay. Ja niitä pitää sen takia tämä vähän niin nostaa esiin. Ja tämä panikulaatta tässä tämä ensimmäinen, niin tämä on niin tällainen niin todella suurikokoinen, vähän niin pieni puu tai pieni pensas.
nyt ei ehkä parhaimmillaan, mutta sitä pitää aina välillä vähän karsia, kun se innostuu tekemään kukkaa ja lehteä niin paljon ja viihtyy tosiaan niin täällä näin viileämmässä ja talvella täällä onkin niin ihan oikeasti aika vilpone ja sitä kautta nämä myöskin niin nämä kukat, kun ne rupeaa kukkimaan, niin pysyy kauemmin kukas, kun on niille otolliset olosuhteet. Tässä alkaa kyllä ihan erilaisin silmin katsomaan, että tavallaan jos olisi pitänyt tästä niin kuin silmämääräisesti valita tämän talvipuutarhan kuningas, niin en ehkä olisi häntä valinnut, mutta nyt sitten hän on aika tämmöinen vaatimaton ja tämmöinen tällä hetkellä vaan pelkästään vihreän värinen ja täällä on tämmöisiä kauniita kukkivia ympärillä ja isoja palmun näköisiä huojuu myöskin, mutta niin kemialtaan hän on paras. Joo, itse asiassa täytyy sanoa, että parhaiten joukossa. Okei. Okay. Mutta tuossa on vielä yksi semmoinen, näyttää paljon rimpulammalta, mutta mun mielestä hän on niinku kaikkein paras. Okei. Okay. Käydään katsoa hänet, kun kierretään tuosta ympäri. Mutta täällä on muutama semmoinen, tätähän nyt ei verenpisaraksi välttämättä tunnista, jos tuntee verenpisaroita, mutta tuossa vieressä tuo punakukkainen, niin toi nyt vähän tuommoinen roikkuva näksää. Joo, tuommoisia punaisia. Roikkuvia, selvästi verenpisaramaisia kukkia, niin noin nyt niinku isosti pystyy verenpisaroiksi tunnistamaan. Mutta jos kierretään nyt tästä näin eteenpäin, niin Chile happomaria ei pysty millään ohittamaan. Pakko sekin nyt tuossa niin nostaa esiin, Berberis darwinii. Darwinii-niminen laji, ja arvaa kuka sen on löytänyt. Mä meinasin juuri sanoa, että voiko olla niin suoraviivainen päätelmä, että se on ihan, menee ihan darwinilaisiin aikoihin. Kyllä, Charles Darwin aikoinaan löytänyt. Löytänyt tutkimusmatkoilla 1835. Ja tosiaan tämä on sillä lailla hauska, kun näistä pystyy näistä nimistä myöskin päättelemään kaikenlaisia asioita, niin tuo Berberis, niin se on johdettu myöskin noiden yhdisteiden nimiin, eli tämä yhdiste, mikä täältä löytyy, on berberiini. Aha, okei. Okay. Ja sekin löytyy kaupasta. Siellä on luontaistuotehyllyllä. En sano, että menkää ostakaa ja käyttäkää, mutta sano vaan, että sitä sieltä löytyy berberiinituotet, vaikka kuin paljon erilaisia. Ja se on niin kuin näistä berberissukuisista lajeista sitten totta kai alun perin löydetty, ja näitä happomarjoja niin on aika paljon suomalaisissa puutarhaliikkeissäkin. Tätä ei löydy, chilehappomarjaa, tämä ei niin Suomessa sillä lailla viihde, mutta muita japani happomarjoja ja muita lajeja on paljon. Ja me on tutkittu niitä nyt viime vuonna aika paljon, että niissä on tosi paljon eroa myöskin sit niiden niin alkaloidipitoisuudessa, kun tuo berberiini on siis alkaloidi. Joo. Eli sitä kautta voidaan taas ajatella, että mahdollinen tämmöinen, paitsi mahdollinen lääkeaine, mutta myöskin mahdollinen niin tämmöinen myrkyllinen aine, jos haluttaisiin jotakin tämmöisiä kasvinsyöjiä puutarhassa vaikka estää, ettei ne syöskään ihan kaikkea, mikä niillä maistuu. Niin. Tätä ihmiset varmaan niin haluaisi tietää puutarhakasveista ehkä enemmän, että mitkä niistä oikeasti on niin hyviä ja mitkä on huonoja. Toki sen näkee sitten käytännössäkin talven aikana. Minä just sanoin, että tämmöisiä vastaavia kylttejä, ainakin tämmöisiä, että syödään paljon, syödään vähän, pitäisi olla niin, ehkä niissä puutarhaliikkeissäkin. Puutarhaliikkeisiin niin tarvitsisi tuommoiset saada ilman muuta, tai ehkä sitten kokemusperäiset kyltit tai muuta, että on 5 peurankuva tai 1 peurankuva, joku semmoinen pitäisi olla, sitten 2 pupujussia tai 3 pupujussikuvaa. No niin, se olisi ihan hyvä idea. Tiedämme, miten tämä hanke jatkuu sitten tämän ensimmäisten vaiheiden jälkeen. Joo. Siinä on yksi verenpisaranäkkö taas tuosta näkee, että ihan perinteinen. Tosi, nyt ei parhaimmillaan, mutta Moon Glow, tommonen niin tosi tommonen kuuhehkune sitten parhaimmillaan. Ja tästä mennään ohitte, niin tässä on tällainen aika iso kelleltävä vihreä tyräkki, ei paljon puutarhissa ihmisiä, kyllä tänne varmaan ehkä sitten semmoinen ihminen tuntee tyräkiksi tästä ulkomuodosta. Kylttikin tuolta sitten löytyy, niin nämä tyräkit tosiaan melkein kaikki on sellaisia, että kannattaa varoa maitiaisnestettä, kun se menee rikkomaan tuosta solukon ja se rupeaa vuotamaan maitiaisnestettä, niin iso osa siitä maitiaisnesteestä niin on haitallista, ärsyttävää tai voi aiheuttaa niin iho vaurioita tai jopa niin vakavampia oireita. Et sillä lailla kannattaa sen kanssa olla varovainen. Joo, se on varmaan ihan hyvä. Myös just tässä on monta kertaa todettu, että täällä kasvihuoneella näihin kasveihin ei saa koskea eikä pidä mennä koskemaan. Että tekin, kun olette sitten täältä näitä näytteitä saanut ottaa analyysiin, niin se on tehty ihan sovitusti ja systemaattisesti. Niin. Se on tehty sillä lailla, ja sitten kannattaa olla varovainen. Tosiaan, kun näitä kerää itsekin täällä, niin pitää olla niin oikeanlaiset suojavarusteet, jos haluaa itse suojat sitten näiltä
näiltä aineilta. Et täälläkin on sitten noita terpeeneihin kuuluvia D-terpeenejä, triterpeenejä, vähän monimutkaisempia, mitä noin haihtuvat terpeenit. Niin voi niillä videoilla sitten vähän katsella, jos kiinnostaa, niin noita tyräkkivideoita, niin siellä on nostettu esiin näitä muutamia tuommoisia potentiaalisia vaikuttavia aineita, mitä voi siellä sitten kerrata. Mielestäni tyräkki on jotenkin kuvaava nimi. Mielestäni näyttääkin ihan tyräkiltä. Joo, kyllä. Parhaimmillaan ihan näyttäviä. Näyttäviä nekin sitten tota noin. Sitten jos toi noin, niin tässä näin oltais tuossa helmimaaliskuussa täällä näin, niin sä ihastelisit tässä tiedäksään valtavan kauniita ruusumaisia kamelian kukkia, mutta toi nyt näyttäisi siltä, että tämä kamelia japoniikka, niin melkein kaikki kukat on jo kuihtunut pois. Meillä on niinku, onko tässä nyt ainoa yksilö, missä on vähän vielä jäljellä, täällä on useampi japoniikka, niin tässä on vielä jäljellä muutama, mutta huomaatko, voiko paljon kauniimpi olla? No, aika täydellinen, jos pitäisi olla, että minkälainen on täydellinen kukka, niin siinä on kyllä. No, siinä on aivan täydellinen. Aivan täydellinen, eikä myöskään ole niin kuin kemiallisesti välttämättä kovinkaan huono. Kukista löytyy paljon niin kuin tavallaan tässäkin kohtaa niin enemmän ja parempaa kemiaa, mitä noista lehdistä. Paitsi, että ne on kauniita, mutta ne on myöskin kemiallisesti pikkasen parempia. Tuolla noin huomannutkaan tuolla aikaisemmin tuossa, täytyy nyt pakittaa taaksepäin tuonne, mistä me lähdettiin liikkeelle. Siinä oli se manteliketapani, se iso kokoinen puu, mitä me melkein ensin katsottiin siinä, niin siinä juurella oli toi T-pensas. Joo. Se on aikaisemmin ollut tässä huoneessa, mä aina muistan, että se oli täällä, mutta nyt se on siinä huoneessa, niin T-pensas siinä Camellia sinensis, ja sitähän tehdään niin kaikki vihreä tee ja musta tee, niin kuin vihreä tee. Ensymaattisesti hapetetaan sen kasvien omien ensymien avulla, niin tulee mustaa teetä. Se on Camellia sinensis, ja näähän on Camellia japoniikka. On niin sama teekasvien heimo ja sama Camellia suku. Tätä japoniikkaa ja muita kamelioita tosiaan täällä, niin näistä ei tehdä teetä sit ollenkaan. Et näissä on niin jonkun verran enemmän tanniineja, ja ihmiset ei välttämättä sitä halua tietenkin sit tehdä niin paljon. Plus siitä, että kofeiiniä löytyy todella paljon vähemmän. Eli Camellia sinensiksestä löytyy kofeiiniä paljon, mikä on sitten tietenkin aika tärkeä kahvi ja tee niin ylipäänsä. Niin piristävä vaikutus sillä varmaan saisi olla. Eiks vaan? Nyt tässä on todettu, että tavallaan niin ulkoisesti täällä on niin eri vuoden aikoina erinäköistä, mutta miten kemia? Onko vähän laaja kysymys, mutta miten kemia, niin kuin, pysyykö se paikallaan kasvukauden aikana vai että tavallaan nyt kun tuolla on noita kortteja, jotka sanoo tietyn kemiallisen monimuotoisuuden tietyllä kasville, niin joo, onko se sama tammikuus ja syyskuus? Isossa kuvassa kun sanotaan, niin ei ole, mutta taas niin kuin pitäisi mennä täsmällisemmin ja kysyä ehkä, että mistä kasvin osasta puhutaan ja mistä kasvilajista puhutaan. Mutta jos me nyt mennään ihan tuon noin niin ulos suomalaisen luontoon, kun ne on varmaan ihmisillä tutumpia, siellä tapahtuu niin tämmöisiä niin normaalimpi tiedäksää. Tämä ei pudota niin lehtiä kokonaan lainkaan. Tähän vaan tekee niin uusia lehtiä, vanhat jää tonne, että on tavallaan niin sillä tavalla koko aika sekä uusia että vanhoja, mutta taas joku lehtipuut, mitkä pudottaa kokonaan lehtiä syksyllä ja sitten taas keväällä uudet, niin siellä lehtipuitteen joukossa niin nähdään ehkä dramaattisimpia niin muutoksia. Keväällä, kesällä versus syksyllä. Et siellä, ei se nyt kokonaan se kemia tietenkään muutu, mutta tavallaan ne pienet yksityiskohdat siellä todellakin niin kuin muuttuu. Et keväällä kaikkein dramaattisemmin, siellä niin kuin viimeksi puhuttiin tuolla kevään kemian yhteydessä, niin keväällä pitää iskeä tosissaan, jotta saadaan se puolustuskemia kuntoon. Ja sitten tekeekin kaikkeen, saat sitä asiaa paljon. Ja sitten kun mennään juhannusta kohti, niin pikkuisen tasottelun lähtee putoamaan. Ja sitten syksyyn kohti sieltä saattaa nousta niinku uusia aineita sitten taas, koska kevään ja kesän ja syksyn aikanakin myöskin niinku tavallaan kasvinsyöjien tavallaan niinku nämä lajit vaihtuu siellä, mitkä niitä kasveja syö, ja sitä kautta niihin pitää tavallaan sitten ehkä kehittää niinku erilaisia vaikuttavia aineita. Mutta se ei ole kaikilla lajeilla sama, mutta toi lehtipuu on niinku dramaattisimmillaan. Kasvukauden aikaisia vaihteluita on, ja sitten just niinku ehkä noiden toiminnallisten asioiden perusteella osittain kiinnostavaa sekin. Kyllä. Eli periaatteessa kun yhtä aikaa katsoo, niin paitsi että täälläkin tosiaan niin täytyy nyt sanoa, että
nämä on nyt niin vähän tämmöisiä, on aina kiva katsoa, mutta ei niin kivoa kuin tuossa kevät-talvella, että kannattaa käydä. Ja verenpisaratkin on niin vähän tuossa enemmän helmimaaliskuussa niin parempia. Et nyt kun ruvetaan talvipuutarhassa menemässä kohti kesää, niin ei olla enää niin sillä lailla talvipuutarhassa, niin myöskään nämä lajit ei sitten niin ei ole ihan niin ehkä näyttävän näköisiä tällä, mutta onneksi taas noissa muissa kasvihuoneissa niin muut lajit sit koko aika niin on näyttävimpiä juuri kohta. Et aina täältä löytyy niin eri paikoista vähän erilaista nähtävää. Muuta, joo, toi hei. Sequoia, Semper Virens, punapuu. Onko tuttu? Punapuu. Olen tainnut jossain Kaliforniassa törmätä valtaviin punapuihin. Tässä on vähän pienempi, mutta joo, näyttää vähän samalta. Tää ei riittoi katokorkeus ihan siihen, että pikkasen on pakko karsia tämmöistä näin, mutta tämä kasvaa jopa 100-metriseksi niin Kaliforniassa, ja se nyt tosiaankin sieltä käytännössä sit, niin vielä näitä löytyy, mutta niin kuin näkyy, niin erittäin uhanalainen. Eli on todella vaikeuksissa myöskin Kaliforniassa tämä laji sitten, että puuhan on erittäin niin kova ja näyttävää. Sitten kun sitä leikkaa tuosta auki, niin se hapettuu ne yhdisteet, tanniinit ja norlingnaanit, ja sitä kautta sitten puusta tulee entistä kovemmin, mutta se myöskin värjäytyy semmoiseksi kivaksi punettava ruskeaksi, ja sitä kautta totta kai niin hirveän suosittu rakentamisessa. Ja sitten kun se on niin valtava iso ja hidaskasvunen, niin tiedätkö, kasvaa hitaasti takaisin, ja sitten kun me tiedetään, että Amerikassa ne on kauhean laiskoja haravoimaa sitä mettäkariketta, niin se syttyy nyt tulipaloja paljon helpommin, niin kuin me on kuultu. Suomessa me ollaan paljon parempia siinäkin. Sitten ne tulipalot totta kai Kalifornian seudulla, niin on myöskin täällä punapuulla. Punapuulla semmoinen uhka, mutta tosi klassinen. Olisi kiva sitä kasvaa, jos tuo ulko, mutta kun se ei kasva, nähtäisi tuommoinen niin 100-metrinen jättiläinen. Et siinä mielessä niin todellinen puumaailman kuningas omalla tavallaan. Niin ja vähän nyt sellainen aarre täällä kasvihuoneessa, jossa on niin hyvin uhanalainen ja hän on ainoa yksilö, joka täällä nyt on. Kyllä, semmoista se on. Semmoista se on, että nämä on tämmöisiä tavallaan myöskin suojellaan sit lajeja tätä kautta. Et kasvit ja puutarhat on siinä mielessä tärkeitä, että löytyy myöskin tämmöisiä lajeja paljon, joilla on muuten niin kuin hankaluuksia sitten ehkä luonnossa. Joo, onko tämä sun mielestä hienomman näköinen kuin tuo punapuu? Katsotaan korkkitammeen nyt. No, aika erinäköinen, mutta niin kuin tuosta punapuusta todettiin, niin sen runkomateriaali on haluttua rakennustarviketta, mutta niin toi korkkitammikin näyttää kyllä aika mielenkiintoiselta. Se näyttää korkilta. Se näyttää joo, ja jollain, no mulla on totta kai tämä, kun mä en pysty suhtautumaan tammeen niin rauhallisesti. Tunteettomasti, niin se on aina tämmöistä näin. Mutta tämä korkkitammi, kun nimikin kertoo, niin totta kai käytetty korkkimattojen valmistuksia plus sitten myöskin niin viinikorkkien valmistukseen edelleen käytetään. Se kasvaa luonnossa niin isommaksi. Totta kai tästä nyt voi tehdä jotain näin pieni runkoinen, mutta sillä lailla hyvin toi monikäyttöinen. Aika kovaa, jos taas vertaa suomalaiseen metsätammeen, niin aika kovat lehdet tässäkin. Mutta samoin yhdisteet edelleenkin, mitä löytyy suomalaistakin metsätammeista, eli näitä tammimaisia tanniineja sitten tästäkin lajista. Ja kemiallinen monimuotoisuus näyttää olevan monipuolinen. Melkein täydellinen, 4/5. Joo, kannattaa tammia aina ihmetellä, kun on mahdollisuus. Mut hei, mun piti näyttää sulle. Mä puhuin, että vielä joku rimpulampi löydetään täältä näin. Onko tää sun mielestä hienon näköinen? Mun mielestä hän näyttää vähän jotenkin huonokuntoiselta ja vähän jotenkin vaisulta. No. Puhutaan tuommoisesta pienestä polvenkorkuisesta, melkein voisi sanoa ehkä varpumaisesta pikkupensaasta, mutta odotan, mikä hänen salaisuutensa on. Hän on fuksia mikrofylla, eli verenpisara fuksiasta voi päätellä mikrofylla. Ei silläkään suomenkielistä nimeä, mutta mikrofylla, niin se on vähän niin kuin pienlehtinen verenpisara, niin kuin näkyy aika pienlehtinen, eikö se olekin? No, kyllä. Mun mielestä hän oli paljon tyytyväisempi, kun hän oli tuossa korkkitammen juurilla aikaisemmin. Ehkä hän on sen takia vähän tuollainen allapäin. Mutta siis tämä näin, näetkö sä mittarit aivan tapis? Näetkö sä? Näen. Joo, katsotko kyllä. Katsotko tarkkaan? Huimat antioksidantit, aivan huimat täydellä. Tanniinit, kyllä. Kemiallinen monimuotoisuus 5/5. 5/5/5, kyllä koko aika. Ja
Sitten kato, kun miettii tuommoista noin, tästäkin niin, tämä on mun mielestä niin, ihan käsittämätön tämä näin, että kun tämä lehti on tämmöinen, tai niin, pienempi kuin mun pikkulillin kynsi, tämä lehti, puolikas ehkä siitä, niin pystytkö sä kuvittelemaan, että tästä lehdestä löytyy yli 10 000 erilaista ainetta, erilaiset yhdisteet. Pystytkö kuvittelemaan? Tuossa noin, tästä rimpulasta, pienestä. Se on jotain ihan käsittämätön mun mielestä. Yli 10 000. Ja noin kauheat pitoisuudet vielä, tiedätkö, noit ryhmiin, niin on ihan jotenkin hohoja. Ihan hämmästynyt. Oletteko te täältä, kun te olette, niin miten te olette valinnut ne lajit, mitä te olette tutkinut? Oletteko te nyt, niin kuin, onko tavoitteena tutkia kaikki vai miten esimerkiksi te olette juuri tämän pienen vaatimattoman verenpisaran tästä löytänyt, että hän on kemiallisesti niin valtavan lahjakas? Mä en uskallanut sanoa, että tavoite on kaikkia tutkia, kun varmaan tuo tutkimusryhmäkin kuuntelee näitä myöhemmin. Ne menettää yöunensa, mutta ei ole tavoite. Täällä on pari tuhat lajia täällä sisällä, niin mihin me nyt mahdollisimme päästä vajaaseen 1000 täällä sisällä, että toi kaiken kaikkiaan. Sitten on pyritty niin ottaa tämmöisiä niin ensinnäkin näitä näyttävämpiä totta kai, niin nämä tammet ja punapuut, pakkohan nämä ja kameliat kaikki ottaa, että on niin näyttävämpiä myöskin ihmisten mielestä. Plus sitten se, että siellä olisi niin myöskin jotain näyttävää kemiaa sitten tavallaan, mistä niin pystyisi sitten sitä kemiallista arvoa niin myöskin ihmisillä aukaisemaan sitten. Ja nythän näitä on vasta tavallaan 100 niin esimerkkinä otettu ja toinen 100 on niin tavoitteena ajan kuluessa sitten. Täältä. Osaatteko te arvata etukäteen, että miltä se kemia sitten siellä massaspektrometrissä näyttää? Onko siihen joku ennakko-oletus, että tämän kasvin kemia näyttäisi täältä vai onko se aina niin yllätys, mitä sieltä tulee? Kyllä sitä aina niin arvataan. Totta kai niin yritetään tavallaan niin olla niin fiksuja tavallaan. Eihän sitä tietenkään niin se on niin arvaamista. Tai se on niin tavallaan akateeminen arvaus, varmaan se hyvä termi. Et kun kuvitellaan, että kun riittävän paljon samansukuisia vaikka tunnetaan, niin voidaan kuvitella, että kun se on lähisukulainen, että siinä on varmaan samankaltaisuutta. Mm. Se on kuvitelma tietenkin ja sitten me huomataan, että tuota oltiin oikeastaan. Tai sitten se yllättikin, että ei hittolainen, että sieltä tulikin tiiäksä, täysin uudenlaisia yhdisteitä, mikä sitten on niin tavallaan paljon kiinnostavampaa, eikö olekin, että sieltä pukkaa niin jotain aivan uutta silmille. On se vanha, mitä sä arvasit, mutta sitten on kaupan päällä jotain ylimääräistä. Ja se ylimääräinen saattaa olla taas tuttu jostain toisesta kasvisuvusta, niin lähisukulaisesta sillä lailla. Ja se tekee siitä niin mielenkiintoisen, kun sitten voit lähteä niin miettimään, että mistä tämä nyt on tullut, tämä uusi tänne. Miksei tuolla ollut aikaisemmin ja se tuli tähän näin. Ja tämmöisiä nämä niin evolutiivisia kysymyksiä aina tulee mieleen. Että kuka tämän niin ensimmäistä kertaa keksi tämän homma. Ja sitten se on tosi jännää, kun saattaa olla, että sä oot ensimmäinen ihminen, ketä on nähnyt sen siinä lajissa tavallaan. Kukaan ei aikaisemmin tutkinut, että sä niin ensimmäistä kertaa näet sen. Niin sillä lailla vähän hullu ajatella, että reilu 100 vuotta ihminen on vasta niin pystynyt näitä niin katsomaan näin tarkkaan ja kasvit on tehnyt näitä niin 100 miljoonaa vuotta enemmän. Et se on vähän niin semmoista. Tuntee itsesi pieneksi hiukan siinä kohtaa. Yrittää olla kauhean viisas ja noin nauraa varmaan partaan, sitten sanoi, että et sä vieläkään tiedä puoliikaan. 10 000, täällä on 20 000, et sä poika tiedä mitä. Ne varmaan miettii tuossa kuuntelee. Tai sit ehkä ne ei kuuntelekaan. Mistäs minä sen tiedän? Joo. Täällä kaksi kemistiä silmät kirkkaina, niin vois varmaan niin viettää tuntikausia täällä kasvihuoneessa, mutta nyt ollaan käyty siis nämä 3 ensimmäistä huonetta, eli vanhan maailman tropiikki, Välimeren ilmasto ja sitten tämä talvipuutarha. Kyllä, eli nyt tuli tämä vasen puoli. Vasen puoli tuli katsottua ja kyllä täällä tosiaankin katsottavaa löytyy. Eli jatketaan kun matkaa. Joo, jatketaan tuonne. Lisää kasvitarinoita tuolta toiselta puolelta kasvihuonetta. Kyllä, näin teemme.